room touriin. Eli siis suomennettuna huoneen esittelyyn. Siinä on ne jalkapallokortit. Heippadei! Moi! Sitten täällä on kamera, tämmönen pinssi ja tämmönen siisti pinssikokoelma ja tämmönen köynnöskasvi, jolta on nyt katkaistu toi homma. Ja sitten tämmönen putte, joka pelkää, että mä otan siltä pohjasta noin rahat. Ja tässä on tämmönen, olisiko toi ollut joku Pentti Sammalahti tai sitten Konstapun kanssa oli. Niin tää on otettu vissiin, mikäs toi on niinkaan. Toi Hyrynsalmi, Finland. Mut joo, niin esittelen teille nyt tämän huoneen, miltä tää näyttää ja missä mä kuvaan tosiaan mun videot. Täällä lipastossa on koska aatos. Ja sitten tommonen hieno kulho. Sisällä ei oo yhtään mitään. Sitten mun matkasäästö toi oli minussa roskiin, kun se oli mennyt vähän huonoihin paikkoihin. Mutta sitten mä olin vaan siinä, että mä en suostu siihen. Niin nyt se on tuolla. Ja sitten 3 tämmöstä patsasta. Ne oli mulle sen takia tosi tärkeitä. Koska mä koen, että ne on mulle tosi tärkeitä arvoja, niin kuin terveys, tieto ja sitten niin kuin hyvinvointi. Tai oliko se nyt sama asia, mutta kuitenkin. Niin nämä on kaikki mulle tosi tärkeitä arvoja. Terveys, terveystieto ja mielenterveys. Tossa on aika tämmöstä miestä ja ala-alaa ja sitten mitään. Sitten, eli tässä on mun tämmönen kaksioesittely, missä mä esittelen teille mun kaksion. Tää on joskus vähän tämmönen läävä, mutta nyt ei oo. Nyt tässä on tämmönen hieno, tämmönen Harry Potter-juliste. Ja etteikin arvaa, mikä on siis mun lemppari tuossa tän julistan takana olisi siis ne, mistä olisi just nää 3 päähenkilöä, toi Roni, Hermione ja Ron ja sitten tietenkin Voldemortti, mutta mulle nää pahikset on yleensä aina ollut mun lemppareita. Mutta tää on tosiaan mun lemppareja hahmo, tää Bellatrix Lestrange. Niin kuin silloin siitä ekasta videosta varmaan muistatte. Käykää muuten kattoo se. Ja tietenkin sit tässä on kukas tää olikaan? Apua, mä en enää muista tätä, mut sit tää oli niinku toi Kalkkaro. Se oli se Kalkkaro ja sit tää oli tietenkin Voldemort ja mä en tiedä, mut Bellatrix tietenkin. Sitten täällä on jotain random kamaa tuolla ylähyllyllä. Täällä on mun kirjakaappi. Ja sitten, siellä on mun kaikenlaisia PMO-juttuja. Ja tossa on tietenkin akkukansio. Sitten täällä on kaikki virkkaushommat. Ja kun niin tossa on kirjantaa ja virkkausta. Mä oon tällä hetkellä tekemästä tota työtä. Sitten virkkausta yritän hakea tohonkin Guinnessin maailman pisimmällä nauhalla, mutta se on vielä vähän kaukana. Pisin virkattu nauha. Mieti mitkä, jos mä laisin sen Guinnessiin apua. Sitten on Asgard. Mä oon tehnyt sellaisella teippikoneella kaikki tämmöset ihanat laput. Asgardelu ja timanttimaalausta. Timanttimaalaus siitä. Sitten tässä on kaikkia kansioita. Tässä on mun väritys ja yrityskylävihkoa ja voi pojat vaikka mitä. Ja no siinä on näköjään viitta keskellä huonetta. Mutta mä tarkoitan tämän välillä vähän vaikea pitää siistinä, mutta nyt sain siivottua. Oli tosi kiva. Sitten on tämmöset. Tää on, ei tää itse niin usein edes oo sotkunen. Tää on silloin tällä välillä, mutta se kuuluukin mun elämään välillä. Sitten täällä on rekvisiitta, kaikki tämmöset jutut ja siinä on edellisestä videosta tuttu kaveri. Ja tosiaan laturi, jotenkin laturi täällä oma
yhteen videoon mukaan jossain kohtaa. Se on aika kiva ääninen. Musta tuntuu, että me ollaan nyt käyty joka asia. Ai niin, söpökoiramatto. Mulla on myös sama kuva siitä ja matto tässä. Ja tässä. Se on tämmönen pikkumatto. Alhaalla. Tuolta. Aika söpö. Ai tässä on tämmöset siinä murukouselmet. Tässä on tämmönen ja semmosia tulee yleensä joskus käytettyä. Ja valo pois. Jep, nyt on sammutettu. Pistetäänpä ovi kiinni. No ja nyt on ovi kiinni. Sitten. Nyt mä näytän. Mikä roskia se? Mä oon just siivonnut täällä. Täällä on mun radio ja pelikaappi. Ai niin, mä en muista. Tuolla muuten sataa ihan täysiä. Tuo sataa ihan täysiä. Tää sataa ihan täysiä muuten. Tää sataa ihan täysiä. Oho. Sataa aika lujaa muuten. Yritän vähän sille, että ihan noin. Sataa näköjään. Mutta joo. Sitten tosiaan. Siinä on vähän kaikenlaista. Mä toivon siis pitkään, että tulisi vähän sadetta ja kaikenlaista, mutta tullut tässä on mun kasvi-ikkunalauta. Tässä patterissa ei nyt sit oo mitään lämpöä päällä, tietenkään nää vois muuten kuolla. Mutta joo, niin tosiaan niin siinä on mun kurkku. Se on kasvattanut, mä söin jaikan kurkku, niin tässä on kurkku. Siinäkin on kurkku. Kaikkialla on kurkku, tässäkin on kurkku. Yksi kurkun alku. Niin taas, tässä on tosi paljon. Tää on tosi kiva. Tässä on mun puoliksi kuollut kukka. Tää varmaan laittaa pois kohta. Sitten mun vastin noilta kevätmessuilta, niin tommosen ihanan puun. Sain viihtyä täällä tosi hyvin. Meillä on ehkä tästä kodista, mulla on valoisin huone ja ehdottomasti viilein huone tälleen kesällä. Ja talvella tää on kans aika mukava, kun niinku silleen, täällä on kesälläkin aika lämmin. Täällä on kesällä. Täällä on siis talvella lämmin ja kesällä viileä, että samanlaista huonetta ei kyllä löydä joka paikasta. Ja siinä on Kroisos 2, niin kuin näytin viime videossa. Ja tämmönen söpö ihana, tämmönen niin kuin tämmönen saukkopatsas. Saukko on mun toteemieläin. Sitten siinä on enkeli, tosi söpö. Sitten kiva. Tässä on myös semmonen sydännauha tässä tämmönen kiva. Tää on todella kiva ja 2 ametistia tietenkin. Mutta sitten mun pääasia eli urut. Tässä on siis mun sähköiset urut, jotka siis toimii. Siinä on siis tosiaan jalkia, sormia, pedaali. Eli siis niin tommoset, millä sit saa sillä saa kaikki. Ne ei oo vielä kiinni, mutta se ei haittaa mua edes. Se ei vaikuta soittamiseen, että ne ei oo edes kiinni tossa noi pedaalit. Mut joo, ne on aina vähän kauessa, jos me joskus muutetaankin, ollaan muutettu muutaman kerran, niin muuttamiehet on aina ollut ihan kauhuissaan, kun joutuu kantaa jättimäiset sähköurut, tämmöiset niinku kirkkourut. Joo, niin joutuu kantamaan. Aina kattoo yhdessä asunnossa, jolla on se hissiä. Sitten ne valitsi, että niin tähän siis me kannetaan tämä. Sitten mun äiti oli vaan se, että joo, kyllä te kannatte ton. Mut joo, niin tosiaan semmonen. Sitten tässä on mun nuottiteline. Edellinen oli vähän huono, niin mä sit sain tän mun vaarilta. Sitten tässä on mun cembalo kautta klaavikordi, eli siis tämmönen keskiaikainen soitin. Vaan yrittää jossain kohtaa jossakin videossa sit näyttää, tai menkää itse asiassa katsomaan Googlesta, miltä näyttää klaavikordi. Mut tämmönen punainen
no siis mun pöytä oli ennen tossa missä noi urut on, mut sit näin mahtunut, ne oli tälleen poikittain tässä. Mä oltiin vaan silleen, että ei se siis siinä voi olla. Niin sitten laittoi toinen ja siirrettiin mun pöytää sitten. Ja klavikordi siirtyi siihen. Sen on vaan kuollut kasvi, joka ottaa vaan sitä, että se heitetään biojäteastiaan. Tai tommoseen biopussiin ja sitten viedään pois säkkiin täältä. Hyi. Ja sitten tässä on, ostin kirpparilta siis vähän aikaa sitten, varmaan sunnuntaina ostin, sunnuntaina, niin tämmösen, sitten tämmösen, mä sain 2 eurolla, plus 3, mutta mä tinkasin sen 2, mä olin vaan sieltä, että ei mulla rahaa. Sitten tämmönen, sori, jos katsot tätä videota, jos omistit tän. Ei mulla itse asiassa kyllä ollutkaan tähän rahaa silleen 3 euroa, kun en mä ollut varautunut, mä käytin kaikki tähän. Sitten mä olin vaan siellä, että ei mulla rahaa, eikä mulla edes ollutkaan, sitten mä vaatin tän. Sitten 3 tämmöstä, itse asiassa 4, tääkin on itse asiassa taulu. Tää on tämmönen aika söpö, tämmönen robottitaulu. Niin sillä on tosi kiva. Ja sitten 4 tämmöstä kehystä tyhjillään, jolta on mun ite ottama kuva. Tai itse asiassa ei edes ole ite on tää itse asiassa mun ite ottama, on tää. Ups, unohdin. Ite ottama kuva. Sitä on mun ite tekemä. Ja tietenkin Finlandsin kortti, en näytä nimeä. No tietenkään. Sitten mennään mun sekakaauksen pariin, elikkä peili. Otetaan peili pois. Just sieltä peili siihen. Sitten täällä on tämmöisellä ADHD-ihmisellä, kun pitää nyt olla, niin tämmösiä stressileluja. Mulla on tosi paljon semmosia, mä tarvitsen välillä koulussakin pitäisi olla. Välillä unohtaa, sit on tosi vaikea keskittyä ja näin edespäin, niin niitä mulla on tosi paljon. Älkää huoliko, toi on mun pankkikortti. Tommosen siis sai sieltä Yrityskylästä, millä oli siis tosiaan semmonen, että siinä tuli aina joku semmonen joka 10-15 euroa mulle. Sitten mä sain käyttää sen siellä jossakin kaupassa tai ihan mitä mä halusinkin käyttää sen rahan. Ja mä ostin meille muroja, jotka on vieläkin tuo kaapissa. Mä nyt oon syönyt niitä aika ahkerasti. Ja Kroisos 1, se on ykkönen meidän kasveista. Tosiaan siinä on mun kivikokoelma. Tosiaan siinä on sitten mun maapallo. Täällä mä kuvasin sen UMK-lohtusomman ja siinä on vähän koalikkosäästöjä ja Airpodit ei edes oo Airpodit noin Samsungin versio siitä, mutta ja Linja Pete-paita. Linja Pete-paita tossa päällä. Tietenkin. Sitten siinä on semmoinen, jos mä näytän teille. Tommonen, mikä pistetään niinku kynään kiinni. Mun opettaja kerran onnistui pilaamaan tommosen sillä, että siis se alkoi kumittaa tommosella. Sitten se meni ihan mustaaksi. Mä olin vaan siellä, että ei toi ei oo kumi, se on vaan kohariste. Sitten se oli vaan siellä, että niinku, mitä hyötyä on tommosesta, jolla ei voi edes tehdä mitään. Sitten mä olin vaan siellä, että no, se on vaan koriste. Se on hieno koriste. Tosiaan. Tämmönen ihminen on ihmeellinen kortti. Mä tarrasain sen Prideista. Tämmönen siisti kitara. Ostin sen vähän silleen, että oli vaan siisti. Se on se, että kun näistä jostain sateenkaaren väristä painaa, niin sitten siitä kuuluu ääni. Aika kiva. Sitten kamera. Jokaisella kuvaajalla pitää olla kamera. Mä oon siis tosiaan tehnyt näyttelyn. Tuolla kameralla ja kännykällä. Ihan kännykälläkin pystyy siis kuvaamaan hienoja juttuja. Mutta toi taulu tossa valla, mä näytän teille sen. Noin, siinä. Niin siinä on mun kuvaama taulu. Aika kiva. Ja sit tässä on tosiaan mun hampaat. Tämmöset siis tehty tämmöset hienot patsaat mun hampaista. Sit on tietenkin koalakas
pöllystä, muuten en ole vähänkään pyyhkinyt hupsista. Sitten 2 lapupua. No niin, sööttiä mun mielestä, että kyllä. 2 lapupua, tämmönen lapupu ja sitten tämmönen mun ite tekemä apaimenperäistä tämmönen lapupu. Ja sitten tämmönen koristeline, siinä oli siis se, missä oli siis ne mun rukouselmät, niin siinä päällä oli siis, sisän alla oli siis tosiaan se, mistä voi ampua tuohon. Mä käytän sitä enemmän telineenä kuin oikeesti sen pelaamiseen edes. Sitten upea maisema toulu, tämmönen hieno, mä löysin tänne kirpparilta ilmoitteeksi, mieti ilmaispuolelta. Sitten tässä on mun vaarin antama, tai joku itävaltalainen patsas jossakin päin Itävaltaa viiniä. Sanotaan, kun se kuuli, että me oltiin Viinissä oltu, niin sitten oli vaan se, että joo, mä annan teille hei tommosen. Aika kiva. Sitten pahan silmä. Mä oon kuullut jollekin pahan silmä on vähän semmonen niinku, että en kyllä pidä sitä minun kotonani. Mulle se on vähän niinku semmoinen, että se pitää pahat poissa. Mut riippuu ihmisestä. Sitten siinä on jotenkin Pluto ja sitten on vaan random kuvia. Ja tietenkin studiovalo ja tässä pöydässä mä kuvaan siis nyt ne mun videot. Tässä on kuvattu monta videota. Täällä mä teen täällä vaatehuoneen lattialla. Niin tossa maton päällä. Mä tein sun mun ekan videon, siis sen comeback-videon, kun mä en ole tässä kuollut, mutta se tuntui siltä, kun me oltiin just muutettu ja sitten ei oo tullut niin oikeesti kuukauteen tai 2 videota, jos mä tein vaan comeback. Ja mä oon tullut takaisin tätä, mutta en mä ollut edes kuollut. Silleen, että mä pidin vähän aikaa taukoa, kun olin muuttanut rankan muuton, mutta siinä kuitenkin niin tosiaan tässä on minun huone. Ja tää on aika kiva. Tykkään musta, mutta tosiaan niin nyt on tämmönen kivan näköinen huone. Tykkään tästä ja on alkanut nyt asettumaan. Oon jo asettunut tänne, mutta silti on joskus tuntunut vähän siltä, että ei edes nyt videosta tuu yhtään mitään, kun ei jää sopivia taustoja. Mut kyllä ne sit joskus keksii sitten, kun on vaan idea, mitä lähtee tekemään. Ja sitten on vaan silleen, että kyllä ne sitten, että tässä niitä sitten kuvaillaan teille videoita. Mut ei aivan ihanaa, kun katsoit, missä mä asun. Millaisessa paikassa, millainen kämppä. Ihanaa, kun katsoit tämän videon ja